Voit ehkä huomata, ettei ole kovin helppoa pysyä tietoisena hengityksestä. Mieli muuttuu jatkuvasti. Se suuntautuu menneisyyteen tai tulevaisuuteen. Alkaa suunnitella tai murehtia. Se haaveilee ja unelmoi, tulee levottomaksi tai pitkästyy. Tämä on lähes väistämätöntä, eikä se tarkoita, ettei harjoituksesi toimisi. Pane vain merkille, mitä kokemuksessasi ilmenee tässä hetkessä. Voit kevyesti todeta ajattelua tai haaveilua tai murehtimista tai kehon tuntemuksia. Tunnista ajatukset ajatuksiksi, tunteet tunteiksi, kehonaistimukset kehonaistimuksiksi. Hyväksy se, mitä kokemuksissasi ilmenee, takertumatta siihen, torjumatta sitä, tuomitsematta itseäsi. Anna sen tulla, mikä tulee, ja anna sen mennä, mikä menee. Mieli tyypillisesti harhailee. Jos huomiosi ajelehtii pois hengityksestä, se ei tarkoita, että harjoitus sujuisi huonosti. Olet saamassa selville jotain tärkeää mielen olemuksesta. Mieli aaltoilee, kuten meri aaltoilee. Ajatukset ja tunteet ovat kuin meren pinnan aaltoja ja kuohuja. Pinnan alla on syvyyden tyyneys ja rauha. Se on jo siellä, mielen pinnan aaltojen alla. Ja jälleen kerran saata huomio takaisin hengitykseen, sisään- ja uloshengityksen virtaan. Joka kerta kun huomaat huomion ajautuneen pois hengityksestä, pane vain lempeästi ja myötätuntoisesti merkille, mitä mielessä sillä hetkellä liikkuu. Oli se mitä tahansa. Ajatuksia, suunnitelmia, huolia, kommentteja. Yksinkertaisesti totea, että ajatuksia ilmenee, tai että tunteita ilmenee, tai että kehon aistimuksia ilmenee. Huomaa nämä kokemukset, arvostelematta tai tuomitsematta niitä. Tunnista, mitä mielessä, kehossa ja tunteissa liikkuu, ja anna sen olla. Osa huomiostasi voi edelleen pysyä hengityksessä, samalla kun havainnoit mieltäsi ja kehoasi. Tarkkaile mielen liikkeitä lempeästi. Huomiokykysi havainnoi ajatuksia. Se on siis jotain muuta kuin ajatukset. Havainnoin myös tunteitasi ja aistimuksiasi samalla tavoin, hyväksyen kokemuksesi sellaisena kuin se on. Huomion pitäminen hengityksessä ja sen palauttaminen hengitykseen yhä uudestaan ja uudestaan ankkuroi tietoisuuden tähän hetkeen.
Ajatuksia voi nousta, mutta niiden liikkeet eivät vie sinua mennessään. Huomiokyky pysyy läsnä jokaisessa sisään- ja uloshengityksessä. Kun huomio herpaantuu, palauta se lempeästi ja vakaasti takaisin hengitykseen. Huomaa uloshengityksen jälkeen pieni tauko, hiljainen hetki ennen seuraavaa sisäänhengitystä. Samoin sisäänhengityksen jälkeen huomaa pieni liikkumaton hetki ennen uloshengitystä. Lepää vakaasti tietoisuudessa ja ota täydesti vastaan kaikki, mitä kokemuksessasi ilmenee. Tyyni havainnoiva tietoisuus on läsnä silloinkin, kun mielen pinta kuohuu. Hyväksyvä tietoisuus läpäisee myös arjen käytännön toimet, kun huomiokykysi on niissä läsnä.